Tässä vaihtaa hyvin Osalalle puolen ja Osala tulee alueelle sisään. Mikko Lehtonen on mukana ja Lehtoselle kiekko tulee. Rysty nosto luukulle, poppii ja Tarkki selvittää. Kiekko pysyy alueella edelleen ja kovaa vääntöä Andersson painii. Se on varma maali, siinä oli Tarkkikin on myöhässä. Svesi on muutenkin varmaan ajatellut tänään, että on mahdollisia ratkaista peli kumminkin, että on kaksi paikkaa tässä ollut. Kun hän aamulla lähti hallille ja oli ylimääräisenä miehenä, niin ei varmaan tiennyt, että hän tulee voittamaan. Siinä se kiekko on todella lähellä maalia, mutta lähellä ei lasketa. 1-1 numeroissa.